pidemmittä puheitta, kuka meidän vieras on, kuka oot, mistä tulet? Tervehdys vaan, nimi on Hakala Jarkko ja tuun tuolta Vaasasta vähästä kyröstä pienestä paikkakunnalta kuin Merikaarto ja työskentelen Danfossilla tuolla Vaasassa ja myös tunnetaan sillä alueella Vakon nimestä, eli 2014 tosiaan taisi olla näin, niin Danfoss osti Vakonin taajuusmuuttajatoiminnan. Siitä myöten ollaan sitten oltu samaa firmaa menty käsi kädessä. Mikä tie sulla on kuljettuna, että sä oot löytänyt itsesi tuohon paikkaan, missä sä nyt oot? Mitä kouluja sä oot käynyt? No itse asiassa hyvin simppeli tie, eli 2000 valmistuin Vaasan ammattikoulusta automaatioasentajaksi ja kävin sitten armeijan siinä välissä ja sitten Vakonilla oli silloin kova buumi 2000-luvun alulla, että oikeastaan kaikki, jotka valmistu koulun penkiltä, niin pääsi sitten suoraan tuotantoon töihin ja 2001 tulin taloon töihin. Ennen sitä oli jo ammattikoulua joilla työharjoittelussa tuotannossa ja aloitin ihan kokoonpanolinjalta ja siinä vuosien saatossa sitten on tullut kierrettyä eka kokoonpano ja sitten toiminut perehdyttäjänä, opettanut muita tekemään tamuja ja testaustiimissä sitten testattiin isoja tehoja ja jossain kohtaa sitten tiekkään kääntyi tuonne huollon puolelle ja analyysipuolelle, eli tehtiin juuri analyysiä näille. Tutkittiin, miksi ne rikkoontuu tuolla kentällä ja mikä niitä rikkoo. Ja sen myötä myös sitten tuli käyttöönotot kentällä mukaan ja tämän myötä sitten rupesi kasvamaan, että meni globaalin puolen koulutukseen mukaan ja hoitanut sitten kenttäkoulutuksia myös. Mutta oikeastaan 2014 niin ensimmäinen esimieheni silloin vaihtoi myös sitten osastoa ja pyysi mua sitten mukaan tuonne kotimaan myyntiin ja tekniselle puolelle nimenomaan ja tuohon asiakaspalvelupuolelle, eli sähköposti ja puhelintuki asiakkaille, niin siitä asti oikeastaan on toiminut tuossa kotimaan myynnin teknisessä tuessa, että nyt viimeiset 2 kuukautta varmaan sitten tittelillä Technical Account Manager, mutta työhommat pysyy samana, mutta palkkabussissa näkyy sitten eri tavalla. Joo, kyllä. No mikä on sitten, käytiin vähän, että sä oot teknisessä tuessa siellä, niinkö pääsääntöisesti, kai se on virallinen nimi, tekninen tuki. Kyllä. Joo. Niin, mikä on sun tyypillinen työpäivä? Sä menet töihin, minkälainen päivä se on? Mitä siihen kuuluu? No päivähän alkaa aamukahvilla. Joo, sama. Se on pakko, ei siinä. Muuten on parempi, kun ei puhu kenelle. Joo. Se alkaa yleensä sillä, että ensimmäisen tietokone auki ja katsotaan sähköpostit ja ruvetaan priorisoimaan. Siinä on omat keikat tavallaan, mikä tulee suoraan asiakkailta. Sitten meillä on yhteinen tämmöinen sähköpostilaatikko, mistä sitten on muut tiimiläiset myös katsoa, ja sitten ruvetaan priorisoimaan niitä hommia, että mitkä pitää saada tänään aikaiseksi. Totta kai niitä ei voi priorisoida, jos tulee suoria puheluita asiakkailta, mutta sitten meillä on myös ympärivuorokautinen tekninen tuki, niin sitten siinä myös sitten voit olla linjoilla ja sitten tulee asiakkaat soittaa asiakaspalvelunumeroon ja siitä sitten vaan vastataan. Ei sitä tiedä, mitä sieltä kysymyksiä tulee puhelusta. Mutta kuka sinne soittaa ja minkälaisia ne puhelut on? Mikä ne on ne haastavimmat? Mitä ne voi olla esimerkiksi semmoisia? Sä oot aamukaffia juonut ja sä että voi pörsseen. Se on nehän on ihan laidasta laitaa. Joo. Eli sinne voi soittaa nyt mansikkaviljelijä, että nyt ei tule tuottoa tarpeeksi, en saa kasteltua näitä marjoja ja täällä taajuusmuuttajalla vilkkuu vikakoodi ja ei saa sähkäriä paikalle, pystykö auttamaan. Toinen ääripää on sitten, että täällä on laiva merikoeajolla ja on tullut blackout ja taajuusmuuttajat on hajonnut, niin sitten se on ihan ääripää, että ne on myös haastavia, koska savallansa se saattaa olla, että siellä ei ole sitten puhelinyhteydet samanlaiset kuin tässä jos joku soittaa joku kantapaikkakuntalainen, niin ne on haastavia aina ja sitten niihin pitää niin pystyä varautua, että sä pystyt varaamaan itselle aikaa tosi paljon enemmän siihen, kun sanat teknistä tukea tuonne alukselle esimerkiksi. Että tokihan me palvellaan niin kuin kaikkia Suomen asiakkaita, mutta suomalaiset asiakkaat, niin he on saattanut myydä projektinsa ulkomaille ja sitten sen kautta tulee se tukipyyntö sitten. Nämä on haasteet. No onko sulla manuaali päässä vai joutuuko turvautua, kun laivalta soittaa, niin sitten aivan niin kuin
vihkohon, että katsotaanpa täällä mitä se on, että kuinka monimutkaisia ne on ne asiat, mitä sieltä voi tulla. No varmaan, jos joku ulkopuolinen kuuntelee, niin saattaa ajatella, jos mä nyt vastaan tuosta kaupan tiskiltä asiakkaalle, joka soittaa suoraan, että on hakemassa ostoksia tai muuta, että en ole toimipisteellä miettiä, että mistä toi puhuu. Että on manuaali, on päässä ja ei ole. Eli kyllä mä aika hyvin olen oppinut sen, että mitenkä parametreissa liikutaan ja ne oleelliset kysymykset, että mä saan niin kuin johdateltua asiakkaan oikeaan suuntaan. Niin joo ja ei. Että sitten usein sitten ilmoitetaan vaan, että pieni hetki, niin mä tarkistan manuaalista. Että en puhu palturia sitten. No, kerropa nyt vähän rautalangasta, miten Tamu taajuusmuuttaja toimii? Taajuusmuuttajilla ohjataan verkon taajuutta ja jännitettä, eli sillä me saadaan sitten myös mahdolliset energiasäästöt aikaa. Ja ohjaustapoja tietysti, miten me sitä käskytetään, niin on erilaisia, että voi olla analogista ohjausta, digitaalista, kenttäväyläohjausta. Ja tosiaan toi on se simppeli, mihinkä on varmaan opittu, ainakin silloin itse ammattikoulun pohjalta, että mehän, missä tamuja käytettiin, oli pumput ja puhaltimet, mutta nykyään ne on ihan tuolla meriteollisuudessa, niin pääpotkurit, keulapotkurit, akustosta energiaa ladataan akustoon ja akustosta takaisin verkkoon ja voidaan luoda verkkoon, eli se on muuttunut hyvin paljon, mutta edelleen niin kuin noi taajuusmuuttajan pääpiirin komponentit on pysynyt samoina, eli kyllä me niin kuin softalla edelleen pelataan, mutta rauta pysyy samana. No, mulla vain on tyhmiä kysymyksiä, mutta mä nyt kysyn tyhmän kysymyksen. Sähkö on niin kuin siniaaltua. Kyllä. Niin se menee sinne tamuun sisälle, niin minkä näköisenä se tulee sieltä tamusta ulos? Se tulee lähestulkoon sininen, mutta ei sininen, eli se on pulssimuotoista, Joo. mitä sieltä tulee pihalle. Ja tämä sitten tietyissä tapauksissa saattaa olla moottorille rasite, mutta 400 voltin verkossa niin nämä nykypäivän moottorit kestää kyllä sen taajuusmuuteen, mutta pulssimuotoisen jännitteen. Mutta sitten 690 esimerkiksi, jos syöttöverkko on 690, niin silloin turvaudutaan sitten erilaisiin lähtösuodattimiin, jolloin me saadaan puhtaampaa sähköä pihalle siitä moottorille. Ja sitten kriittisissä tapauksissa niin voidaan panna tämmöinen sinisuodatin sinne, että silloin jätetään pois kokonaan kytkentän taajuus ja se on puhdasta siniä silloin myös ulos. No niin, nyt me tiedetään vähän tämä tekniikka, miten se toimii Tamu, mutta mikä tekee Tamusta tai Tamuista niin kilpailuedun niin toisiin? Mikä siinä on nyt se, miten voi niin Tamuista löytää, jos hinta on sama, niin mistä saa sen kilpailuedun sitten niin muihin? Mikä siinä on se juttu? Mun mielipide on asiakaspalvelu. Eli sun pitää saada henkilö kiinni, niin kun, joka pystyy neuvomaan sua, koska saattaa olla, että usein nämä käyttäjät ihan maalikoita tuolla kentällä. Niin joo, osataan kytkeä se taajuusmuuntaja, mutta mitä sen jälkeen? Joku tulee ottamaan sen käyttöön, niin soittaa meille, me neuvotaan puhelimitse sitten suoraan ihan kädestä käteen, miten tämä homma toimii. Mutta se on kaiken A ja O, asiakaspalvelu. Sitä ei voi niin kuin liikaa mainostaa ja rummuttaa tuolla. Ja toinen on tietysti käyttäjäystävällisyys, on mun mielestä. Esimerkiksi jos niin kuin Vakon Sota Flow-sarjaa, silloin kun se tuli markkinoille, niin meidän myyntimiehet kiersi vesilaitoksia meidän tuotekehitysten kavereiden kanssa. Ja kyseli, että mitä ominaisuuksia tässä laitteessa pitää olla. Eli me mentiin tuonne kenttätasolle ja kuunneltiin asiakkaan toiveita. Joo. Niin simppeliä. Palvellaan asiakasta. No niin. Ja mennään vielä ihan perusasioihin. Mihin Tamua tarvitaan? Niille, jotka ei tiedä. Sähkömoottorin nopeuden säätö. Ja sitä myöten saa ihan sitten energiasäästöä, kyllä, mikä on niin tämän päivän juttu. Kyllä, ja sitten tosiaan nyt sitten on kovastikin muodissa tämä vihreä siirtymä, niin sitten on hybridisaatiosta puhutaan, niin siellä saattaa olla tosiaan, että me luodaan laivan verkkoa tai sitten maasähköstä laivasähköön tehdään tehomuunnoksia, ladataan akkuja, otetaan akusta tehoa, jne. Eli kovin paljon on menty eteenpäin siitä, että pyöritetään pelkästään sähkömoottoria. Heitä semmoinen perstuntuma, että kuinka laajalti niin Tamuja on käytössä siihen potentiaaliin nähen, että onko niin jo maksimaalinen potentiaali käytetty, että onko vielä mahdollista
niin kuin Suomessa, sä tunnet Suomen markkinat niin kuin vain perstuntumalta, eihän meillä välttämättä mitään tilastoja on, mutta kuinka hyvin tamut on käytössä? Vai onko sieltä vielä yhden Olkiluojon verran löydettävissä niin kuin energiansäästöjä, jos käytännössä niin teoriassa kaikki, mitä vaan pystyttäisiin, laitettaisiin tamun takaa? No, se oli silloin, kun olen tullut taloon, niin oli näin, että jos kaikki Suomen sähkömoottorit niin kun varustettaisiin taajuusmuuttajalla, niin me säästettäisiin yhden ydinvoimalan verran sähköä. Joo. Niin en mä usko, että se hirveästi muuttunut siitä. Eihän mä nyt tiedä tilastostatistiikkaa, mitä se mahtaa olla tänä päivänä, mutta huomattavat säästöt, jos tosiaan sähkömoottorit varustettaisiin taajuusmuuttajalla, niin kyllä. No onko jotain semmoista ilmiselevää sovellusta, mihin ei taajuusmuuttajaa kannata käyttää? Onko jotain semmoista, mihin sitä ei niin kannata käyttää, niin kuin puhuttiin, että jos kaikki Suomen sähkömoottorit laitettaisiin tamuvetoiseksi, mutta onko jotain, mihin sitä ei kannata käyttää, tuleeko mieleen? No ei oikeastaan, että totta kai jos meillä on vakionopeus, mitä käytetään koko ajan, niin silloin voidaan käyttää tietysti pehmokäynnistintä, eli ajetaan vaan rampataan nätisti pumppu siihen nimellisnopeuteen, eli kun ei tarvita säätöä ollenkaan, tai ei tarvitse momenttia säätää tai nopeutta, niin tietysti silloin mennään niin kuin prosessin mukaan, mutta en mä näe ainakaan syytä, miksi ei voisi käyttää tai missä ei voisi käyttää, kun puhutaan sähkömoottorin ohjauksesta. Mikä on korkealentoisin sovellus, mihin taajuusmuuttajaa käytetään sitten taas päinvastoin? Että... Jaa, noitahan nyt on tietysti. Sieltä saattaa tulla puheluita kaiken maailman pelottomilta, että ollaan kotia varustamassa jonkinnäköistä vesigeneraattoria. Että ei se mitään, ne taipuu siihen kyllä, mutta se, että kun ruvetaan itse räätälöimään, niin ei oteta tiettyjä määräyksiä ja standardeja huomioon. Että siinä kohtaa me yleensä sanotaan, että meiltä löytyy kyllä komponentit, mutta joudut niin kuin itse omalla vastuulla rakentamaan tämän kokonaisuuden. Joo. Mä tykkään historiasta ja mä vähän googlettelin ja kahtoin niin taajuusmuuttajista ja mä yllätyin, kuinka nuori keksintö se niin sinänsä on. Niin, tiedätkö sä yhtään taajuusmuuttajien historiaa, että miten se on? Se oli jotenkin, että Danfossilla oli 60-luvulla jonkunlainen taajuusmuuttaja, mutta sitten taas ne yleistyi vasta joskus 70-luvun lopulla. Joo, kyllä, olisiko niin kuin 70-luvulla tullut niin kuin sarjatuotantoon. Joo. On tullut Suomessa ja sitten olikohan Danfossilla sitten ensimmäinen 1968, sen ihan väärin muista, mutta silloin ei ollut tämmöinen PVM-pulssiohjattu ollenkaan, vaan se on niin tullut sitten 70-luvulla. En ole niin historiaa opiskellut, että siellä itsellekin tuli ammattikoulussa esille ensimmäisen kerran ja törmäsin taajuusmuuttajiin. Joo. Sieltä se on tullut. Ja kun mä katsoin vaan, että siis mulle oli sellainen mind blow tavallaan, että pääsin Wikipediaan, niin sillä sanottiin, että Helsingin metro on ensimmäinen tuon koko luokan hanke, missä on käytetty niin taajuusmuuttajaa. Ja se on 70-luvun lopulla joskus tehty. Että ollut tämmöinen niin iso raideinfra tai joku vastaava, mä en tiedä miten se nyt meni, mutta niin tuli semmoinen mieli, että millä ne on ajanut sitten ennen sitä, mutta että miten se on ollut, minkälainen se elämä on ollut ennen taajuusmuuttajaa, jos se vasta 70-luvulla on ruvettu. Hankala sanoa, kun mä en ole elänyt vielä silloin. Eli paha mennä vasta, en mä ole historiaa. On ollut energiasyöppöjä, niin kuin tehtaat silloin. Että... Joo, ja sitten tähtikolmion käynnistimiä on käytetty, eli kontaktoreilla. Joo. Aika tähtiä, ja sitten rysäytetään kolmioon ja katsotaan, kun valot välähtää. Niin. Joo, eli siinä vain on... Edelleen yllättävän paljon on niin kuin suorakäyttäjä ja niin kuin dolleja, kytkeydytään suoraan verkkoon. Että sitten ihmetellään tuolla, kun ylimitoitetaan muuntajaa ja kaapelointia. Että kannattaisi ehkä tutustua siihen taajuusmuuttajapuoleen kanssa, mutta se on menty paljon eteenpäin siitä, mitä se on ollut silloin. Jos emme historiasta tiedä, niin emme tiedä kyllä mitään tulevaisuudestakaan, mutta nyt saa irrota jalat maasta, että miten taajuusmuuttaja voi kehittyä vielä tuosta? Miten se voi, tuleeko siinä physical light vastaan? Voiko se vielä jotenkin tuosta kehittyä vaan
mitä siinä kehitetään? Mitä sä veikkaat, että kun sä jäät eläkkeelle, niin minkälainen tamu lähtee tehtaalta ulos? Mä sanoisin, että varmaan toi fyysinen koko on se, mikä pakkautuu pienempään ja pienempään, kun komponenttien koko pienetään kanssa markkinoilla, mutta erilaiset jäähdytystavat, että nyt kun on ilmajäähdytteinen ja nestejäähdytteinen, niin onko jotain, että me pystytään jäähdyttämään vielä tehokkaammin se taajuusmuuttaja, me saadaan enemmän sitten tehoa sitä irti ja saadaan mahdollisesti lämpöhäviöt pienemmäksi. Mutta siis sanoisin, että fyysinen koko on pienempi ja erittäin paljon älykkäämpiä, mitä ne on ollut, niin tulee tulevaisuudessa olemaan. No, sitten mennään siihen, kun sä puhuit älystä, niin paljon laskentatehua näissä no tehdään vaikka Mersu-malli. Niin paljon siinä on laskentatehua, jos mennään lapsuuteen, niin mikä PC-kone se olisi, että riittääkö 286 PC, mitä se vastaa, minkälainen prosessori siellä on sisällä, tai että onko siinä, että siellä on jo tietokone itsessään, mikä siellä laskee? Että on. Kyllä se laskentateho on, ja sitä on tuotu niin kuin uusien sukupolvien myötä, niin se prosessiteho on, koska sen pitää pystyä tekemään tarkkaa laskentaa, niin kyllähän se on, jos miettii 90-luvua ja nyt 2024 kun mennään, niin tuo prosessorin laskentateho, niin se on kasvanut. No mitä se tarkoittaa, jos ajatellaan, että jos meillä on rajaton laskentateho, niin mitä sä saisit irti vielä enempi siitä tamusta? Jos sä, onko se joku rajoite? Totta kai se rupeaa ennakoimaan jo, Joo. mitä se tekee. Eli kyllähän me edelleenkin syötetään ne moottorin kilpiarvotiedot sinne, mutta miten se olisi niin älykäs, että me vaan kytketään se ja se laskee kaiken, mitä se ohjaa, millä tavalla sitä ohjataan. Periaatteessa kyselee sulta vaan, että minkälainen käyttö sulla on. Okei, mulla on kompressorikäyttö ja sä ilmoitat, että se on 50 kilowattinen. Joo. Sen jälkeen se saattaa kysyä, että no haluatko että käyttöliittymää suomeksi ja sä ohjaat sitä väylästä. Eli taajuusmuuttaja johdattelee sut niin pitkälle, että se käynnistyy automaattisesti sen jälkeen. Eli periaatteessa tulevaisuudessa, jos näin halutaan ja laskentateho kasvaa ja muuttuu edullisemmaksi, niin sitä voi tavallaan kuka vain sitten käyttää tavallaan, että se muuttuu niin ennakoivaksi periaatteessa, jos halutaan. Kyllä, joo. Juuri näin. Ehkä se tahtotila myös olisi, koska nyt puhutaan, että tekoäly ja muu kehittyy koko ajan tuossa noin, ja nehän pystyy jo mihinkä tahansa, niin miksei me voitaisiin valjastaa sitä tekoälyä myös taajuusmuuttaa sisään. Kyllä. Nämä on ehkä mun omia mielipiteitä sitten, mutta mun mielestä taajuusmuuttajan pitää käyttäytyä niin, että tavallaan se sun äitikin osaisi käyttää sitä. Eli se kyselee sulta. Se on sama kuin sä haet tuolta jostakin elektroniikkaliitteestä television ja kytket sen ensimmäisen kerran kiinni. Sehän kyselee sulta. Onko se antenni vai kaapeliasiakas ja mitä kieltä ja haetaanko automaattisesti kanavat. Ja sä vastailet niihin kysymyksiin ja niihin kun on vastattu, niin sä oot valmis katsomaan televisiota. Kyllä. Joo, mäkin kokisin sen asian hyvin pitkälti noin, että kyllä mullakin on niin edelleen tänäkin päivänä, että jos tuossa on tamu ja joku sanoo mulle, että käykö tsekkaan, että siinä on kaikki ok, niin kyllä mä niin heti katson, että missä Joonas on, niin että voisiko se käydä kahtomassa sen, että niin tulee heti se pikku semmoinen, siinä on semmoinen niin iso askel, että mä en haluaisi mennä noihin niin sekaantua ja koskea noihin niin parametreihin, kun mä en tiedä niistä tarpeeksi, tai miten se nyt sanoisi, että se pitäisi olla niin kuin, se vaatii vähän tietotaitoa, jotta sä pystyt tällä hetkellä tekemään sitten just semmoisen, kun sä haluat. Kyllä. Joo, ja sitten se diagnostiikka, kun sinne laitteelle mennään, niin mitä se kertoo sulle siinä paneelilla ja miten paljon se auttaa sua niin kun pääsemään jäljille, missä vika on. Että se on semmoinen hauska mielikuva, että kun taajuusmuuttaja ilmoittaa jonkun vikakoodin, niin tämmöinen ehkä maallikkokin, jopa sähköasentaja ajattelee, että no joo, nyt on taajuusmuuttaja rikki, mutta ei, se kertoo siitä, että on tapahtunut jotain moottorin säädössä tai ohjauksessa, ja se suojaa sitä prosessia, moottoria ja kaapelointia itseään. Eli ei suinkaan niin kuin
kerro sitä, että taajuusmuuttaja pitää vaihtaa, vaan se pysäyttää prosessin jostain syystä. Ja siitä totta kai pitää sitten saada, tavallaan ihminen on semmoinen, että kun sillä on hätä ja on hirveä kiire, niin looginen ajattelu unohtuu. Niin siinä kohtaa yleensä niin kuin kannattaa soittaa, mutta kyllä sä tiedät, että suomalainen mentaliteetti, minä en soita kenellekään, enkä ainakaan avaa manuaalia. Joo. Että jännite pois päälle, ei korjaantunut, sitten saattaa olla, että ehkä avaa manuaalin tai soitan, ehkä en sitten, tai sitten mä koitan vaihtaa koko laitteen. Joo, no puhuttiin tuosta tamuista ja niiden vaikutuksesta energiatehokkuuteen, koska niillä pystyy säätämään sitä kierrosnopeutta optimaaliseen vääntökäyrähän aina ja käyttää sitä niin kuin sähkömoottoria optimaalisesti, mitä ikinä se pyörittääkään, mutta voiko taajareilla vielä säästää enempi? Onko siinä joku, voiko kehitellä vielä energiatehokkaampia taajareita tai vastaavia, että onko siinä tullut niin physical light vastahan, että Ei, onhan niin kuin parametroinnilla saadaan paljon aikaiseksi, eli voidaan niin kuin hienosäätää kaikki käynnistykset, pysäytykset, rampit. Sitten löytyy niin kuin parametreja suoraan, mitkä auttaa sitten energiaoptimointiin, eli se, esimerkiksi tuommoinen parametri kuin automaattinen energiaoptimointi, niin se on useissa niin kuin laitteissa se on pois päältä ja asiakastiedä ottaa sitä käyttöön. Eli se toimii tuommoisessa pumpussa ja puhaltimissa, niin se pyrkii pitämään pyydetyn nopeuden, mutta lähtee sitten tiputtamaan moottorin virtaa ja silti laskee sen, että nopeus riittää, mitä pyydetään. Ja sillä me saadaan sitten edelleen ihan yhdellä parametrillä energiansäästöä edelleen aikaiseksi. Mutta parametreja hienosäätämällä ja virittämällä, niin kyllä me saadaan enemmän irti siitä. joo. No entä sitten nämä mallit, mitä on, että onko se, että jos mulla on tietty kilowatin moottori, niin mä otan siihen suoraan sen kilowatin taajarin vai? Tämä on kyllä se yleinen dilemma, että meille saatetaan soittaa tai tulee sähköposti, että esimerkiksi tukkurilta tai kentältä, että täällä on nyt 40 kilowattinen sähkömoottori ja mä tarvitsen siihen taajuusmuuttajan. No se on sama kuin sä kävelisit autoliikkeeseen ja mä haluan auton. Joo. Niin siinähän kohtaa myyjä, että no hetkon, että millä se ominaisuudella ja minkä merkkistä ja minkälainen prosessi sulla on. Eli kyllä lähtökohdat on hyvä olla, eikä pelkästään, että on sähkömoottori. No käykö läpi niitä, että mitä sä sitten haluat tietää, että sä mitoitat nyt tässä tapauksessa täydellisen taajarin, niin mitä lähtötietoja sä haluat tietää? No jos olisi optimitilanne, niin mä haluaisin tietää ainakin sen moottorin nimellisvirran. Eli aika puhutaan vaan kilowateista, mutta moottorin nimellisvirta. Mutta oleellinen se on, että minkälainen prosessi sulla on. Onko sulla pumppupuhalin, onko sulla kuljetin, kompressori, nostin, joku hissikäyttö, ruuvikäyttö. Eli pitää saada se, että onko meillä normaali mitoitus sille käytölle vai raskaan käytön mitoitus. Eli se on se oleellinen. Sitten mennään IP-luokkiin. Minkälaiseen ympäristöön se tulee? Tuleeko se sähkökeskukseen, sähkötiloihin, riittääkö IP21 vai tuleeko se kenties teollisuushalliin, missä on hitsauskaasu ja JNE, että korotetaan IP54 jopa IP66, eli missä ympäristössä se on. Sen jälkeen kun nämä on selville, eli nämä perustarpeet, niin sitten tulee taas, minkälainen ohjaustapa sille taajuusmuuttajalle halutaan, että onko se analoginen, tuleeko se väylään, jos tulee väylään, sitten kysytään, että minkälainen, onko se Modbusia, Profinettiä, Ethernettiä, ja me varustellaan sitten optiokortit sen mukaan. Eli noilla tiedoilla yleensä lähdetään, eli se prosessi, sitten on ohjaustapa, ne on ne, ja sitten IP-luokka, ne on aika ne tärkeimmät, ettei tarvitse, koska usein se menee sitten, että saattaa mennä monta sähköpostia siinä, että kysellään vaan lisätietoja, ja sitten tarjotaan vasta oikeanlainen laite asiakkaalle. No, miten nyt kun puhutaan koko ajan vihreästä siirtymästä ja akkuteknologiasta, niin onko akut ja taajarit vihollisia vai ystäviä? Ystäviä. Joo. Nykyään. Mutta miten se, pitääkö siinä jotenkin eri lailla miettiä sitä, kun se on akulta tulee tavallaan sitten taajarille se? No siis jos ajatellaan normaali taajuusmuuttajaa, niin sulla on siellä tasasuuntaus ja sitten on niin kuin DC-linkki ja lähtöpuoli IGBT, niin silloin kun mennään akustopuolelle, niin meillähän on tavallaan
siellä on DC-jännitettä. Eli meillä jää tavallaan sinne vaan, puhutaan inverteristä. Eli silloin meillä on niin kuin L1, L2, L3 sisään ja sitten on DC ja me heitään suoraan DC-virtaa akkuun ja akusta poispäin. Jää tavallaan puolikas taajuusmuuttajasta jää pois silloin. Joo, eli ei ole ongelma niin. Ei, sehän on softa. Joo. Kuten alussa puhuttiin, niin rauta on pysynyt samana. Eli esimerkiksi moottorikäyttöisissä invertereissä ja sitten jos puhutaan DC-DC-käyttöisistä invertereistä, niin me muutetaan vaan softaa. Ja sitten lähtöpuolella totta kai on DC-kuristimet, mutta taajuusmuuttajan rauta on sama niin kuin inverteripuolella. Ja sama jos meillä on tämmöinen gridi-yksikkö, niin softa muuttuu. Rauta pysyy samana. No, minkälaisia haasteita taajuusmuuttajavalmistajat niin kohtaa? Tai mitä haasteita teillä on? Miten te pyritte niitä ratkaisemaan? Mitkä on vielä niitä semmoisia haasteita, mitä säkin joskus teknisessä tuessa mietit, että tähän kyllä pitäisi jonkun pellepelottoman vielä korjata? Onko jotain semmoisia haasteita, siis tähän perustuu niin fysiikkahan, että jotain juttuja vaan on, että ei vaan niin vaikka tekee kaikki oikein, eikä sillä ole kilpailijoillakaan, ei ole mitään, mutta minkälaisia haasteita? Tuleeko niin mitään mieleen semmoisia? Onhan noita totta kai, niin kuin meilläkin on apuna sitten tehtaalta tuotekehitystä, ja niin kuin voi olla haastavia mitoituksia, uusia käyttöjä, uusia innovaatioita, pystytäänkö me softalata, ja sitä lähdetään sitten tutkimaan, ja totta kai käydään mahdollisuuksia läpi, mutta on mielenkiintoisia projekteja on tälläkin hetkellä kotimaassa, ja missä on sitten valtion tukea apuna, ja sitten meidän inverteri, ja me sitten vähän puukotetaan softaa niin sanotusti. Joo. Ja katsotaan sitten asiakkaan kanssa yhdessä, tehdään semmoinen softa, että se tukee sitä heidän haluttua ohjaustapaa. Mutta kyllä siinä on onneksi meillä on tuotekehitysapana, että löytyy nämä viisaammat kaverit tehtaalta. No niin, eli taas päätyy tähän, että rauta pysyy samana, mutta siellä on silti tuotekehityskaverit, jotka ei ikään jää työttömäksi, että siellä aina tapahtuu kumminkin muutoksia tuolla. Kyllä, juuri näin, ja uuden sukupolven tuotekin on tulossa tuolta putkesta ja onkin jo markkinoilla, niin kyllä me tarvitaan koko ajan, kun halutaan kehittyä, niin Vaasassakin on suurin osa, mitä siellä istuu Vaasan tehtaalla, niin on tuotekehityskavereita. Kehitys on hurjaa ja onneksi Danfoss panostaa meillä tähän tuotekehitykseen, että se on tärkeä osa koko niin kuin tuotetta. Mutta paljon tuotekehitys on myös, että myös siihen rautaankin vielä koitetaan kehitellä, niin kuin sä sanoit, että saada pienemmäksi ehkä tulevaisuudessa tai jäähytystä paremmaksi. Se mainitsit siitä, mutta että se on nyt menee ehkä enempi sinne softa-puolelle sitten se tuotekehitys. Joo, softa on se, missä meillä on niin kuin varmasti niin kuin eniten kavereita, mitkä tekee jumppaa sen kanssa, koska on niin paljon osa-alueita, mitä se pitää sisällänsä. Ja sitten on omat kaverit totta kai, joka huolehtii sitten mitoituksesta, että ne komponentit sopii oikeisiin paikkoihin, että ei ruveta sitten taivuttamaan sitä rautaa, että me saadaan ne mahtumaan sinne sisälle. No, onko taajareissa joku maksimikoko? Mikä on niinkö, tiedätkö sä, kun me nyt tiedetään nämä, että mitä tällainen kaupallisen, niinkö, mitä nyt pääsääntöisesti menee, Joo. mutta että onhan maailmassa isojakin. Suurin Vaasasta lähtenyt, tehdään tämmöisellä drive-synkillä kuituyhteyslaitteiden välille, niin taisi olla justiin, että luin siitä, en ole itse mukana, kun se lähti maailmalle, taisi olla 13 megaa. Elikkä Valtavaa. Se on valtavaa. Mutta tosiaan sitten totta kai, kun meitä löytyy myös keskijännitevehkeet nykyään, niin Makon tonnin ja 3 tonnin, että ne on nyt se tullut mukana, mutta yksittäinen on ollut 13 meganen. Totta kai se sisältää monta yksittäistä inverteriä, joka ajaa vaan sitten synkissä samaan lähtöön, mutta 13 meganen käyttö se oli. Joo. No, mutta siinäkin on se rauta tavallaan, se on vain toteutettu eri lailla, mutta teoria on sama. Kyllä. 13 megaisessa taajarissa myös. Kyllä. Se on vaan valtavan kokoinen myös fyysisesti. Joo, siinä on monta erillistä inverteriä keskuksessa,
jotka sitten ajaa synkissä yhteen lähtöön. Saatko sä sanoa Softa. tai tiedätkö sä sanoa, että mihin käyttöön noin valtava taajari niin menee? Että mitä se pyörii? Mä en muista, mikä se oli. Varmasti pitäisi lukea meidän intrajuttu talon sisäinen. Että Jotain se pyörittää. kyllä siellä jotain on taustalla. Joo, mutta että se vaatii kyllä ihan, niin fyysiset mitatkin on tuommoisessa jo aivan valtavat. On, kyllä. Ja painoa tulee, että pitää erikoiskuljetuksella varmasti lähteä tehtaaltakin. Että Joo, en muista, oliko taustalla kenties jonkinnäköinen, että ei haluttu laittaa keskijännite taajuusmuuttajaa sinne, niin sen takia sitten tehtiin niin kuin 690 verkolla ja sitten tämä 13 mekanen saatiin, kun haetaan DriveSynkissä näitä laitteita. Niin. Kerropa vähän keskijännite, mikä ero näissä on? Korkeampi syöttöjännite. Joo. Eikä voi totta kai ollaan totuttu siihen 400 voltin verkkoon Suomessa ja sitten teollisuus 690, niin sitten on korkeamman jännitteen, eli 3,3 kilowattia jne. Niin siellä on sitten omat inverterinsä täysin, jotka on, meillä on sitten kehitetty tuolla Amerikan maalla ja sitten on tullut myös tuo Vakon tonninen nyt sitten ilmajäähdytteinen markkinoille. Tämän vuoden puolella vai viime vuoden loppupuolella tuli sitten. Jonkin verran on kotimaassa mennytkin, mutta ei aivan mielettömiä määriä, että enemmän tuonne Baltian maihin sitten menee. No, teilläkin on globaali firma, joka myy ympäri maailmaa taajuusmuuttajia, niin onko näissä maakohtaisia eroja, mitä pitää niin ottaa selvä? Kuinka hyvin tämä on standardisoitu? No siis, joo, Baltian maat jakaantuu aika hyvin niin kuin VLT ja Vakon sarjan taajuusmuuttajia, mutta Suomessahan on niin kuin, pääsääntöisesti menee niin kuin Vakonia kumminkin. Kun tarjotaan Danfosilla tarjotaan kumpaakin, eli VLT-sarjaa ja Vakon on omana brändinään, niin kyllä se Suomessa se on niin kuin suurin osa on Vakonia, mutta sitten taas jos mennään Tanskaan päähän, se kääntyy toisinpäin, eli siellä on sitten VLTtä ja Vakonia vähemmän, ja Baltiassa se jakaantuu sitten VLT:hen ja Vakoniin kumminkin. Mutta Euroopassa tuskin on mitään ongelmia, täällähän on ihan samat standardit, mutta sitten taas Jenkki, niin pitääkö siellä jo olla ihan eri sielunelämä siellä boksin sisällä, jos myytäisiin periaatteessa Jenkkeihin tai Iso-Britanniahan, missä on niinkö, mä en tiedä, mutta onko siellä joku eri jännite tai joku, että se pitää niinkö... Jenkeissä on eri jännite, eli silloin me tarjotaan eri jänniteluokan taajuusmuuttajaa sinne. Joo. Mutta tosiaan kun toimin itse kotimaan myynnissä ja kotimaan markkinoilla, niin totta kai meillä on asiakkaita, jotka myy sitten Pohjois-Amerikkaan, niin heiltä tulee jo tieto, että mihinkä syöttöverkon jännitteeseen laite on tulossa, ja sitten me tarjotaan sen niin kuin verkkoluokan jännitteellä oleva se laite asiakkaalle. Joo. Eli se on 380-500 volttia ja 525-600 volttia, ellei väärin muista, ja sitten on 690, niin ne on ne yleisimmät, mutta kotimaassa 400 ja 690. No me tunnetaan nämä eurooppalaiset merkit, niin onko joku iso jenkkimerkki, mikä valmistaa taajareita, mikä on, niin kuin, mä en saanut yhtään päähän, että onko siellä, että onko se niin kuin, onko siellä ollut sähkö niin halpaa, että ne on vetänyt vain niillä tähtimoottoreilla siellä. Ja... Kyllä mä luulisin varmaan, että kyllä se sielläkin on niin kuin APP, Vakon, Siemens on varmaan niin kuin raskaan teollisuuden kovimmat tekijät. Ja mutta sitten on tietysti Allan Bradleytä, Rockwellia, jne, mutta en ole niin ollut sitten Amerikan markkinoilla, enkä olisi tarvinnut seuratakaan sitä, että mikä siellä olisi niin kuin se top 1. Että kyllä mä luulisin, että se edelleen on joku näistä 3 eurooppalaisista valmistajasta, jotka on edelleen markkinajohtajia siellä päässä. Sä puhuit tuossa, että on analoginen ja väyläohjattu. Mm-hmm. Kerropa, mikä ero on analogisella ja väyläohjatulla tamulla? No, analoginen on yleensä sitten VAC-ohjattu, eli me voidaan se nopeusohje antaa milliamperiviestillä 420 tai sitten jänniteviestillä 0-10 volttiin. Tai sitten digitaalituloilla valitaan vaan esinopeuksia, tai sitten digitaalisella tulolla ohjataan nopeutta ylöspäin, eli pidetään inputtia päällä, niin nopeus kasvaa, ja toista inputtia päällä nopeus laskee.
Sitten kun mennään väyläohjaukseen, niin sitten annetaan se yleensä 0–100% ja sitten mennäänkin tuonne binääri- ja heksapuolelle, eli annetaan sitten esimerkiksi, jos puhutaan profibussista, niin 100% nopeusohje väylästä kun on, niin se on, taisi olla 100%, niin 4000 heks, eli desimaalina 16 384. Joo. Eli tuossa on se suurin ero, eli sieltä tulee sitten väylältä se nopeusohje. Niin vielä tarvitaan vähän tietämystä myös siihen, että kun taajuusmuuttaja, joka sen ostaa, niin sen pitää kumminkin vähän jotain tietää siitä perusasioita. Joo, kyllä, ja ei välttämättäkään taajuusmuuttajasta taida tietää, mutta kun ottaa meihin yhteyttä, niin me kysytään ne kysymykset. Eli periaatteessa, jos sä haluaisit nyt sun pumpulle taajuusmuuttaja, niin mä kysyisin sulta nämä kysymykset ja johdattelin sut oikeaan valintaan, eli ottaa yhteyttä ja kysyy, niin me kyllä jeesataan. Joo, ja se on kyllä tullut mullakin kerran asiakastyössä vastahan, että kun on kaupannut sitten taajuusmuuttajia myös, että on sanonut, että tämmöisiäkin on tarjolla, niin on sitten myös kysynyt, että no miten toimii tekninen palvelu. Eli se on just mitä sä siinä aluksi sanoit, että se on tosi tärkeä monelle asiakkaalle, että siinä vaiheessa, että on joku, joka pystyy neuvoa siinä vaiheessa, kun oma tietotaito tai tietämys loppuu, niin se on kyllä munkin perstuntumalla semmoinen asia, mikä on tosi tärkeä asiakkaalle. Että Joo, ja sitten nimenomaan, kun se on ympärivuorokautinen, eli riippumatta kellonajasta, niin sä saat meiltä kaverin kiinni. Ja kun me ei sitä veloteta mitään asiakkaalta, pieni markkinapuoli, niin se on niin kuin mittaamattoman arvokas. Ja sun ei tarvitse jonottaa, sun ei tarvitse jättää viestiä sinne, että seuraavalla viikolla soitetaan, koska se tilanne on päällä silloin, kun meille soitetaan. Ja sitten kun me voidaan auttaa kautta ratkaista, kautta sitten päästään jäljille, missä se ongelma on, niin se on huonoja päiviä, on hyviä päiviä, että välillä tulee haukut, mutta pääsääntöisesti on sitä, että tulee se kiitos, että kiitos kun saatiin ratkaistua tämä ongelma. Tai sitten on, että ei tule kuulu enää mitään sen puhelun jälkeen, niin me tiedetään, että se on löytynyt sieltä muualta se vika kun taajuusmuuttajasta. no, miten on semmoinen homma, että sä oot juhannuksen viettänyt ja sunnuntaina on vähän heikko happi ja maanantaina pitäisi mennä töihin ja sä näet, että Suomen ylle menee semmoinen aivan musta ukkoskuuro yli, niin mitä silloin tapahtuu todennäköisesti maanantaina töissä? Valmistaudutaan puhelutte. Nähdään lokeissa kyllä semmoinen piikki, että kyllä siellä komponenttirikkoja tulee sille, vaan ne voi mitään. Mutta tämmöiset ukkoskuurot näkyy teidän asiakaspalvelulinjoissa, että kyllä. joo. Kyllä se näkyy siellä. Riippuu tietysti mihinkä se on osunut ja jne, mutta kyllä sieltä tulee, että on niin kun perus IO-kortteja on mennyt, eli analogian mittauskortteja rikkoontuu sitten. Että ei suinkaan se taajuusmuuttaja itse välttämättä siinä, riippuu miten paha se isku on, mutta no yleensä nämä analogiset kortit ja digitaalitulokortit, niin optiokortit, niin niitä saattaa mennä sitten rikki. Mutta ne on vaihdettavia osia. Ne on vaihdettavia osia. Joo. Kyllä. Ja toki sitten selvitetään, että onko mennyt jotain muuta ohjaankorttia, mutta ne on vaihdettavia osia. Asiakas sitten päättää, että lähteekö he vaihtaa yksittäistä komponenttia, että minkä teholuokan laite on kyseessä, että onko se niin kuin kustannustehokasta. Ja totta kai vakuutusasiat otetaan huomioon siinä. No, onko näissä joku komponentti, mikä on herkkä niin sanotusti ajalle, jos ajatellaan, että ei ukkoskuuroja, ei kosteutta, ei hitsauspölyä, niin mikä... Ai pimeä sähkötön tila. Niin pimeä sähkötön tila, niin mikä... se on se optimi. Joo, niin onko siinä silti joku, mikä saattaa, ei kestä niin hyvin aikaa, tai sillä lailla, että se ei ole ikuinen? No, jos puhutaan ennakkohuollosta, niin totta kai meillä on laitteen pääpuhaltimet, jotka tulisi vaihtaa tietyn säännöllisin väliajoin. Ja se on ihan, niin kun kannattaa ottaa omaa huolto-ohjelmaa. Totta kai noin 100-sarjalaisetkin ilmoittaa sitten, kun 50 000 tuntia tulee täyteen, että on aika vaihtaa. Se on niin kuin auton öljyvaihto, että sulle tulee siitä, että on aika tehdä huolto, mutta sä päätät, että teekö sä sen vai et vai ajaksa edelleen sillä. No mikä tuntuma sulla on? Tehdäänkö säntillisesti tämä? Kyllä niitä hyvin tehdään, varsinkin nyt kun se ilmoittaa siitä
että on aika vaihtaa puhallin. Mutta toinen ääripää on se, että ajetaan niin kauan, kun se toimii, ja sitten tulee tämä tahaton prosessin pysäytys. Eli se kannattaa tehdä silloin, kun me voidaan ennakoida se tilanne. Tai meillä on huoltoseisakki tehtaalla tai jossain, ja silloin tehdään sitten puhallinvaihdot. Toinen on sitten nuo elektrolyyttikondensaattorit, mitä vaihdetaan isommissa tehoissa. Et pienemmissä niistä ei lähdetä vaihtamaan, vaan silloin yleensä asiakas vaihtaa, kun on sun palveluaikansa, niin vaihtaa koko taajuusmuuttaja. Mutta suurissa tehoissa sitten elektrolyyttikonkat NX-sarjassa, mutta Vakon satanasarja, niin ei tarvi sitten sitä konkaan vaihtoa, että siellä on tuommoinen muovikonkka, mikä ei sitten vaadi elvyttelyä tai sen vaihtoa sen elinkaaren aikana ollenkaan. No voisiko tässä tulla mieleen jotain muuta asiakaspalvelua, nyt jos joku taajarin käyttäjä tätä kuuntelee, että mitkä muukko-ukkoset on niitä asioita, mitkä voi särkiä sen? Onko siellä, missä pitää varua? Mitkä on niitä juttuja, mitä pitää käyttäjien vähän varua ja mitkä voi olla semmoisia asioita, mitkä sen voi tehdä hallaa sille tamulle niin sanotusti? Omasta kokemuksesta ja kenttäkokemuksesta niin on tietysti toi asennus ja kytkennät, eli ettei kytketä jarruvastusta esimerkiksi suoraan DC-linkkiin, niitä on näkynyt, ja että se kytketään oikeasti sinne jarruvastukseen omaan paikkaan, ja sitten saattaa olla tuo mennyt syöttö ja moottorikaapelit ristiin, tuommoista näkyy, mutta usein se on, mikä näkyy, niin se on IO-puolen väärän kytkentä, eli sekoitetaan niin kuin 230 ja 24 voltin piirit keskenään. No meneekö se heti hajalle vai toimiiko se hetken aikaa vai? Kyllä se, jos me kytketään 230 volttia digitaalituloihin, niin kyllä se perus-IO siinä saa siipeensä, ei se sitä kestä. Toki meillä on optiokortteja, mitkä mahdollistaa digitaalitulojen ohjauksen 230 voltilla, mutta se on erillinen optiokortti. Ja siis sehän on vaan niin kuin, ihminen on edelleen ihminen, se ei ole robotti ja virheitä sattuu ja huolimattomuusvirheitä sattuu kentällä, mutta no on ehkä ne yleisimmät on kytkentävirheitä, mitä kentällä on, mikä sen laitteet on sitten rikkonut. Sähkökatkot ei ole pahoja? Ei ole ongelma. Totta kai jos ei niitä tule minuutin aikana useampi, niin sitten saattaa olla, että latauspiiri siinä kärsii, mutta normaalit jännitekatkot ne on ihan normaalia tai asiakas tahattomasti ottaa syöttöjänniteen pois vielä, kun me moduloidaan, eli ajetaan sitä sähkömoottoria niin sanotusti, niin tulee jännitekatko tai katkaisija, avataan lennosta, niin usein vikahistoriassa näkyykin, niin suurin osa on alijännitevikoja, eli se kertoo vaan siitä, että syöttöjännite on romahtanut, kun laite on ollut käyttilassa. No, jos sä pääsisit säätähän tamun johonkin tosi haastavahan kohteeseen, niin kuinka monta eri diagrammia sä haluaisit siellä muuttaa? Siis, että siellä niinkö, mä tiedän, että sä tiedät sen laitteen sielun elämän ja sä tiedät, mihin tämä laite kykenee, niin saako sä siitä enempi tehoja irti, kun sä tiedät kaiken siitä tavallaan, niin onko siellä niin paljon säädettävää niin sanotusti siinä softassa, että sullakin tulee jo raja vastaan, että tuohon mä en enää jaksa koskia, että kyllä se nyt toimii niinkö. Se on aika hyvä nyrkkisäätö, kun se toimii, älä koske siihen. Joo. Eli jos asiakkaan puolelta tulee pyyntö, niin yleensä se tulee siitä, että se käyttäytyy ei-halutulla tavalla. Ja sitten me lähdetään virittämään sitä. Eli tuossa on yksi tapaus oli justiin, mitä selvitettiin etänä sitten yhdelle paperitoimittajalle. Niin siinä oli justiin, että isompi massa ei sitten pysähtynyt millään ennen kuin lyötiin mekaaniset jarrut kiinni. Ja siinä jouduttiin sitten sitä pysähdystä virittämään, että missä kohtaa sähköisesti pidetään se paikalle ja koska lukitaan mekaaninen jarru, niin tätä tutkittiin etänä. Mutta tämäkin oli pitämään aikaa asiakkaalle ennen kuin otti yhteyttä sitten meihin. Kyllä me saatiin se ratkaistua ja viriteltyä ja etänä sitten kuntoon. Niin, mutta tässäkin tullaan just siihen, että siellä on sitä prosessorilaskentatehua ja niitä diagrammeja, että sinun ei tarvinnut vaihtaa mitään korttia, vaan siellä oli jo olemassa olevat säädöt pysty tekemään, että niitä vaan ei ollut otettu käyttöön, että se ei. Joo, siinä oli väärin aseteltu rajat vaan, missä kohtaa tavallaan
ruvetaan syöttämään DC-virtaa moottorille ja kun rampilla ajetaan se kone seistilaan, niin mekaaninen jarru sitten myös ohjattiin liian aikaisin päälle, eli tuommoinen iso massa, kun halkasia on paperi telalla saattaa 3 metriä, niin siinä on aika paljon painoa, että se ei pysähdy ihan noin vaan. Niin tavallaan se sitten rikkoi sen mekaanisen jarrun aina, että liian aikaisin laitettiin kiinni se, niin se ei pystynyt pitämään sitä massaa paikoilla, eli me piti sähköisesti pysäyttää se ensin ja sitten laitetaan mekaaninen jarru vasta päälle. Jos mulla jää jotain sulta kysymättä, niin mähän voin aina ottaa sut tänne uudestaan istuun ja mennään sitten syvällisemmin johonkin päähän, mutta tässä tuli nyt tosi hyvin. Varmaan jäi joku asia kertomattakin, mutta oli tosi mielenkiintoista. Kiitos kun pääsit paikalle ja kiitos kun vastailit mun kysymyksiin. Ja Kiitos. toivottavasti tuut uudestaankin, jos mulla jää vielä jotain kysymyksiä tulee mieleen, niin Joo. istuhun siihen soffalle. Tämä oli mielenkiintoinen kokemus kyllä, että vähän periaatteessa samanlainen kuin olisi tuossa puhelintuessa, mutta sai vastailla sulle sitten. No, sulle rupeaa nyt soittahan siellä, kun pääset kesälomilta takaisin. Niin Kyllä, niitä puheluita tulee myös loman aikana ja kyllä mä niihin vastaan, että yleensä kerron vaan sitten, että on lomalla, että jos ei tarvitse läppäriä avata, niin jeesaan kyllä. lyhyt kysymys vielä. Pystyykö tai onko halukkuutta päästä näihin etänä käsiksi näihin, vai onko se tietoturvallisuusongelma? Hyvä kysymys, koska toi tietoturvallisuus on kasvamassa suuremmaksi ja suuremmaksi tällä hetkellä. Eli on tahtotila päästä etänä, mutta nyt rupeaa olemaan sitten, eli softa rupeaa olemaan kryptattu. Eli mikäli sinne tahattomasti pääsisi kiinni, niin se tekee itsensä sitten tiiliskiven niin sanotusti, eli ei pääse. Mutta joo, on tahtotila päästä etänä kiinni ja sitten on erilaisia pilvipalveluita, mitkä pystytään sitten tallentamaan dataa ja päästään laitteeseen kiinni sen pilvipalvelun kautta. Mutta nyt on nousee koko ajan enemmän ja enemmän esille tuo tietoturvallisuus ja se, että meidän softa pitää olla kryptattu ja siihen päin me ollaan myös menossa kovaa vauhtia. Ja ne tulee olemaan myös sitten todennäköisesti myös tuolla marinen puolella teollisuudessa, niin rupeaa pian olemaan vaatimus, että pitää olla, niin kuin taajuusmuuttajan pitää tarjota tämmöinen kryptattu softa. Joo, että tulee ehkä tulevaisuudessa standardiksi. Luulen, että se on kyllä tulossa ja se rupeaa olemaan niin kuin luokituslaitosten ja muun niin vaatimuslistalla, kun tulee, että mitä taajuusmuuttaja pitää täyttää, niin siellä saattaa olla sitten, että pitää olla tietyt tietoturvallisuutta niin kuin täyttää sen taajuusmuuttajan itsessään, jos se on vaikka väyläohjattu Ethernet-pohjainen, niin siihen ei tahattomasti päästä kiinni. Tämä on tässä. Kiitos oikein paljon vierailusta ja hyvää kesän jatkoa sulle. Kiitos paljon. Oli mukava jutustella.